No niin, ja tervetuloa tänne Aapen keittiönurkkaukseen. Ja tänään tosiaan tässä jaksossa ollaankin sitten ihan niin sanotusti patojen äärellä. Ja kiva kun oot siellä, ja vielä kivempi jos laitat kanavan tosiaan tilaukseen, jos ei se vielä ole, niin tässä alussa näin nämä viralliset asiat pois. Mutta joo, eli nyt kuten siellä osa varmasti tietää, niin tämä Chef Members-ryhmä, johon minäkin kuulun, on tämän syyskuun aikana, tämän syyskuun haasteena oli sitten Merituulen haaste. Kiitos siitä hänelle. Annoit oikeinkin loistavia raaka-aineita, mistä kannattaa loihtia tämänkertaisen haasteen, mutta myös annoit hyviä esimerkkejä siitä, että minkälaisia tuotteita niin kannattaa noin niin kuin kustannustehokkuuden kannalta, ne on edullisia tuotteita, niin olla siellä kotona. Ja kyllähän nämä linssit on semmoset, että täytyy myöntää, että kyllä siis tuotteena tullut käytettyä, mutta ei ole semmoinen ihan niin kuin vakio, vakkari niin sanotusti. Mutta nyt, niin mulla on joku pikku idea ja katsotaan, saataisiko me näistä sortimenteista semmoinen luotua, mutta käydään ensin katsomassa, että mitä nämä mun valinnat nyt tässä sitten oikein oli, ja lyhyesti toi tervehdys tuosta Merituulelta tähän alkuun. Heippa kaikki Chef Members -yhteisöläiset, mun nimi on Merituuli Väntsi ja tervetuloa mun keittiöön. Linssit, gochujang, kurkku, tomaatti, tonnikala, ajvar. Näistä teidän pitää käyttää 3 teidän seuraavassa kokkailussa. Ja mä suosittelen olemaan ennakkoluuloton, jos täällä on joku tuote, joka sulle ei ole entuudesta tuttu, et on vaikka ennen käyttänyt gochujangia, niin kannattaa ottaa härkää sarvista ja ostaa just se tuote. Koska sillä tavalla mä väittäisin, että mä oon itse esimerkiksi oppinut suurimman osan mun ruoanlaitosta, että mä vaan otan sen jutun, varsinkin ennen internettiä, silloin kun ei pystynyt googlettamaan, että mitä jollain asialla voi tehdä. Niin sit mä ostin sen, maistelin ja yritin itse pähkiä, että mitä ihmettä siitä voi tehdä. Ja sitä kautta mulla on tullut tosi paljon tosi kivoja ja myöskin mun repertuariin jääneitä ruokia ja reseptejä. Ja kokatkaa hyvin ja en malta odottaa nähdä, mitä kaikkea te loihditte 3 näistä 6 ehdotuksesta. Niin, eli tosiaan niin näistä punaisista linsseistä ajattelin nyt väsätä jotain makuisaa. Eli linssit lähtee liikkeelle, ja noista linsseistä nyt voitaisiin keskustella pitkäänkin, mutta mitä eroa on punaisella ja erivärisillä linsseillä. Mutta valitsin nyt tämän punaisen linssin, koska tämä on kuoreton ja tästä pitäisi tulla vaikka nopsasti mukava soosi, niin semmonen. Minä ajattelin, että minä nyt sekoitan kuulkaas nämä kaikki, mitä tässä nyt sitten tuli, nämä eksoottiset lisämausteet, niin ihan myös tämän, eli tämmönen Song Hung Yang, en osaa sitä oikein lausua. Merituulella oli eri merkkinen, en tiedä onko näissä nyt valtavasti makueroja, mutta tämmönen mulle nyt tarttu tuolta tosiaan pintaan, ja olen jo tätä vähän maistellut, niin tämmöistä tomaatin näköistä möniähän se on, mutta vähän stujumpaa, mutta ei mitään mahdottomaa. Tämmöistä korean pastaa tämä silipastaa on, ja vaikutti ihan semmoiselta, että voisin kyllä jatkossakin sitä tuolla jääkaapissa pitää, ei siinä mitään. Mutta toki siellä oli tämä, tätä mietin kanssa, että tämä on nimittäin mukava mausteinen, tai siis mukava sekoitus ihan tästä näin kylmiltäänkin syötävänä, ja täällä on nimenomaan paprika ja sitten täällä on munakoiso, niin tämän minä otan myös mukaan. Tästä saa mukavaa makua tuonne, eli nyt se paprika on siellä tosiaan näin, sitten mulla on tomaatti, sitten oli mulla tuossa toinenkin tomaatti, katsotaan nyt kumpaa sitten käytetään porukalla. Sitten lihapuolta tulee, kuulkaas, tommosta sinne. Ajattelin laittaa tämmöstä naudanpaistia, kotimaista kartanon naudanpaistia sinne ihanasti sinne näin näitten kanssa.
ja mihin sitten, niin nämä kaikkihan vaatii tietenkin sitten semmoisen paikan, mihin nämä lätkässään, eli leipä. No, nyt ehkä jo arvaatte, eli tästä olisi mulla ajatus tehdä tämmöinen, ei tämä nyt reubeleipä ole, mutta tämmöinen niin kuin sandwich, ihana yöpala, baari-illan jälkeen oleva lämmin leipä, jossa on vivahteita Italiasta ja Amerikasta. Ja jostain sieltä. Ja Amerikkaa voidaan vielä ehkä maustaa pikkusen lisää sitten tämmöisellä Mikalle terveisiä. Niin jos lorhautan sitäkin tuonne, niin eiköhän tästä nyt ihan oikeasti niin kuin jonkin sortin leipä tule. Linseistä tämmöinen käyttöohje, eli valmistus. Huuhtele linssit kylmässä vedessä. Eli nämä pitää pyöräyttää kylmän veden kautta ja sitten niin 20 minuuttia jossain liemessä sitten lämmitellään niitä. Mä laitan nyt tuohon tomaattiin ne. Linssejä ei saa syödä käsittelemättömänä. Lukee oikein boltattuna. Eli tollaset on punaiset linssit. Ne on punaisia linssejä ja kuorettomia tonne noin. Nämä helppoja on tämmöisiä lisukkeita. Tällähän voi korvata, linsseillä voi korvata, vaikka jos tekee jauhelihapihvejä tai jotakin, niin osan siitä proteiinista. Ja määräthän on nyt sitten taas täysin niin kuin omatekoiset, että paljonko niitä mihinkin haluaa. Jos mä teen nyt tämmöisen, että näitä linssejä on täällä siis, että se ei nyt ole pelkästään linssikeitto, niin varmaan ton verran riittää yhteen annokseen. Sitten vaan kylmällä vedellä huuhtelu. Se on vähän sama kuin riiseistä lähtee. Mä musta jotain näyttää liukenevan. Niin ja sitten sipulia. Sitä varmaan luulen, että riittää tommonen puolesta puolet nyt tähän yhteen leipään. Sitten vähän valkosipulia. Kun on tuommoinen 20 sopiva. Noin. Pikkusen. Itse tykkään, että on suutuntumaa, niin ei tarvitse niin mahdottoman pieneksi näitä silipota. No niin, ja ei muuta kuin tuonne pannulle sitten sipulit ensin. Tää valkosipuli aivan hetken kuluttua sinne perään. Uskokaa tai jälkää, niin voi nokare, kuulkaas, tekee tästäkin aina maukkaampaa. Nyt tässä tullaankin siihen, että kuinka paljon, että minä saan. No, sitä keitellään kasaan sitten. Keitellään sitten niin pitkään kasaan, kun tarve vaatii. Näin. Noin. Kasvisliemikuutio. Aavistus saadaan sinne sitten tätäkin. Noin. Suolaahan pitää aina laittaa. Tiedän sen, että sitä on jo tässä vaiheessa. Sokeriakin sinne voi huitassa. Ja nämäkinhän tarvii sokeria, niin eikö suolaa, niin sinne vaan. Sitten vaan sekoitellaan ja näin niin kuin ohjeiden mukaan tää on semmoinen 15-20 minuuttia. Tässä keitellään nyt sitten sitä kasaan. Ja loppuvaiheessa niin laitetaan tuo alvari sinne joukkoon, mutta itse asiassa tässä vaiheessa laitetaan tätä. Tuommoista jänkkiä. Ja taas siitä ihan koppi ensin suuhun. Oh. Mä oon tätä mitään maistellut heti kun ostin tämän eilen. Tää on sopivan jänkkiä ja semmonen taannehtiva pieni potku tulee, mutta ei missään nimessä huono. Ja mä en tiedä mitä tässä kaikkea on, mutta tää on hyvän makuinen. Uskokaa minua. Testatkaa kerran. Siksipä juuri niin, kun tuossa on tuommoista pientä mukavaa potkua, niin uskallan väittää, että
tämä sopii tämmöisen juurikin tällaisen leivän kanssa. Potku. Eikä se tarvitse potkua olla, kun täällä oli ihan kiva maku. No. No nyt tuossa 10 minuuttia. Ei ole vielä valmista. Melkein Alvaria nyt huitasta tuonne, kuulkaas. Ei nyt koko pakettia, mutta silleen mukavasti. Mukavasti sieltä tuohon kans noin. Testaillaan. Tajan pikkusen nyt huitasa tähän vielä vettä. Voidaan se sitten pyöräyttää lopuksi sille enemmän jänkiksi. Noin. Alvari on myös tämmöstä vähän piltin näköistä valmista möniää. Mutta kylmänäkin tuntuu toimivan. Tän voisi heittää ihan leivän päälle. Mitäs kaikkea tässä alvarissa nyt sitten on? Vihanneksia 89 rosettia. Grillattu, kuorittu punainen paprika. Aivan jäätävän hyvä. Kuorittu munakoiso, aurinkokukkaöljyä, sokeria, tuoretta persiliä, suolaa, tuoretta valkosipulia, muita mausteita. Ai että. This is good. Tömäytin vielä lisää alvaria vähän tuonne, niin tää varmasti toimii. Ainakin nämä makunautinnot tässä nyt ei ainakaan yhtään huonompaa suuntaa mene. Mutta aika lihaisa. Sitten ei muuta kuin seuraava tehtävä, eli toi pannu tohon, ja jotta ei päästä mainitsemaan, että tekisin yhtään mitään ilman voita, voihan on aina hyvä, niin pyöräytellään vähän tuohon sitä. Ja sitten niin nämä leivät, voisin ajatella, että ovat tämän kokoiset tässä oikeinkin sopivat, niin paistellaan vähän pintaa niihin tässä näin. Tuossa noin. Siihen vähän vielä lisää. Niin nämä naudan sisäpihivit, ajattelin, että sisäpihivit, kun naudan paistia, niin laitetaan nekin tuohon ottaa vähän pintaa. Ai että, kun näyttää hyvältä. Tähän toki tähän voisi vaikka minkä lie makkaraa huitassa tietenkin väliin. Tuommoisen raakamakkaran keittää, paistaa sinne tai jopa nakkeja. Mutta mä nyt haluan antaa tälle kastikkeelle tässä nyt isomman roolin niin tässä makuyhdistelmässä, niin tiedän ainakin nyt sitten, että mihin suuntaan sitten voisi lähteä liikkeelle. No niin, jaahas. Eiköhän me lähdetä tällä liikkeelle ja tämmöinen kevyt pinta tuohon, en nyt lähtenyt tekemään mitään valtaisia mustelmia siihen. Täällä on tämä ihana mausteinen liemi. Laitetaan tuohon ihan pintaan vaan sitä kunnolla. Ai että, katsokaa nyt. Joka kulumaan. Noin. Sitten siihen parit juustosviipaleet. Tosta sitten kunnon setti. Noin. Ihan aavistus siihen. Noin. Dressinkiä. Ja sitten siihen laitan näin tähän. Eiköhän mä saa sen tosta vielä käännettyä ympärini. Noin. Tuommoinen nopea veto. Oh. Mitäpä tähän muuta järkevää kuin, että ainakin tällä hetkellä näyttää aika kivalta setiltä.
tämmöisellä AP:n, mikä tämä nyt voisi olla, keksikää nimi, mutta sitähän ei tiedä ennen kuin sen maistaa. Näinhän se taas on, että saako meikäläinen tästä suositustarraa vai ei. Otetaan siitä sitten eka haukku. Oi, tuo juusto teki kivan lisän tuonne. Tää olisi voinut vaikka olla vähän enemmänkin siinä. Ja nyt mä pääsen tuonne naudanlihaan vielä. Otetaan uusi haukku. Kiitos merituuli. Oli kyllä hyvä idea ja inspiraation lähde. Tää on tasapainoinen. Minä voisin tätä kyllä vaikka tarjota muillekin. Ja nyt tästä pystyy lähteä vähän tuunailemaan lisää, mutta te nyt päätätte sitten, että onko tämä haaste selätetty. Mutta linssit on hyvä lisää ja toi mun mielestä onnistui tosi hyvin toi ihan näin niin kuin ensimmäisellä kertavedolla niin toi kastike tossa, että tulisuuttahan sitten saa sinne lisättyä ja näin, mutta nyt on tämmönen tasapuolinen veto. Ei mitään. Meikä jää nyt tätä tänne silipomaan naamaan ja laittakaahan kanava tilaukseen ja katsokaa kaikki muukin Chef Membersin kanavat, ne löytyy tosta alta ja niitten, siellä on mielenkiintoisia videoita ja myös tämä haastevideo totta kai kaikilla siellä sitten, ketkä siihen tänä vuonna, eikö tässä kuussa ehti osallistua. Minusta tämä on sen verran hyvä, että tämä saa AP:n suositustarran, eli voin suositella tätä kaikille. Nyt ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.